Yli 80 vuotta Tampereen Epilässä Pispalan valtatien varrella toiminut Epilän sähkökone Oy siirtyi 1958 siellä työnsä 16-vuotiaana aloittaneen Matti Laineen omistukseen. Vuoteen 2008 toimitusjohtajana toiminut Matti Laine kehitti yrityksestä nykyaikaisen ja vastuullisen sähkötyötä tekevän yrityksen, jonka ammattitaitoisella henkilökunnalla on ollut suuri merkitys yrityksen menestymiseen. Meiltä löytyy monipuolista sähköalan osaamista. Pääasiallinen toimintamuotomme on uudisrakennusten ja saneerauskohteiden sähköurakointi. Myös kaikenlaiset huollot ja korjaustyöt hoituvat kauttamme. Muun muassa kiukaiden takuuhuollot teemme nopeassa aikataulussa. Referenssejä vuosikymmenien ajalle mahtuu todella paljon. Kouluja, päiväkoteja, paloasemia, urheilutaloja, hotelleja, kirkkoja, toimitiloja, liikekeskuksia ja satoja asuinkerrostaloja. Asiakkaitamme ovat muun muassa kaupungit, kunnat, seurakunnat, rakennusliikkeet, pankit, vakuutusyhtiöt, taloyhtiöt ja myös yksityiset taloudet. Nykyisen toimitusjohtajamme Mika Laineen luotsaamana katsomme luottavasti tulevaisuuteen ja uusiin mahdollisuuksiin, joita sähköala tarjoaa. Pienehkönä ja ketteränä yrityksenä pystymme toimimaan joustavasti ja sopeutumaan muutoksiin nopeasti. Haluamme menestyä Pirkanmaalla tulevaisuudessakin ja siksi teemme asioita pitkällä tähtäimellä.